Lahden ABC-huoltamosta löytyy testiprinterin kuittaus ja tämmöisen löydät vain ABC-huoltamalla kuittikirjoittimia. Ja tässä löytyy minulta aivan uusi kuittipaketti uudella kuittikirjoittimella. Ja tässä on vähän uudempi malli. Jos alkaa ahdistaa, niin uusi mallikin löytyy aivan uudella tekniikalla. Uudet orinetti jutulla. Tämä kiinnostaisi varmaan kahviakin setää. Tilossa jatkosit sun muoti. Täältä löytyy kuittikirjoittimet. Jos joku tarvii, niin täällä löytyy.